Päivä, päivä. Doktoroikin tässä. Nyt mä oon tuolla Tampereella tällä kertaa ja sitten on tällä Lapland Hotel Areenassa. Ajattelin, että katsotaan tätä mun huonetta tässä samalla. Tää on tämmönen loftihuoneisto. Elikkä täällä on tuolla yllällä tommonen parvi. Ja tuossa alhaalla on sitten tuo pari sänkyä. Täällä on vähän tämmöistä Lappimeininkiä. Poronsarvet seinällä. Tai ihan kiva sisustus on kyllä kokonaisuutena tässä. Ja tosi kivasti valaistu tää huone. Käypäs tuolla parvella ensin katsomassa. Tänne menee tälle portaa tänne. Parvelle näin. Täällä olisi tämmönen yhden ihmisen soppi. Maisemat nyt ei mitkään kaikkein parhaat ole täältä. Mutta kyllähän tässä nyt vähän sinitaivasta näkyy. Ja ylhäältä on sitten tämmöiset maisemat tänne huoneeseen. No. Kyllä mitäänpäs tapakaisin. Joo, mutta täällä on sitten tämmönen nahkane. Tämä on nyt rahi vai mikä, ihan kiva. Yöpöydät löytyy ja mukava valaistus. Hyvä sänky. Oli nukkua. Tää on tälleen yllättävän matala. Katsotte, niin ei mene kuin puoleen sääreen. Tottunut, että hotellissa on semmonen korkea sänky, niin täällä oli tämmönen matala. Mutta eihän siinä mitään. Ja sitten löytyy tuolia ja pöytää. Vaihtaa puuhengarit, ihan laatua. Ja löytyy vielä kenkälusikkakin, niin ei tarvitse ähistä. Kelepaa. Kassakaappi ja silitysvehkeet. Olisi täällä kahvikonetta ja sitten vedenkeitintä. Baarikaappia ei ole, mutta en mä nyt tiedä, tarvitseeko sitä mihinkään oikeasti. Yksi vähän isompi peili löytyy täältä eestäpäin. Silityslauta. Katsotaanpas sitten vielä WC-tilat. Ihan siistit ja kivat ja aika hyvä ratkaisu on tässä, että kun suihkussa, niin ei tuu vedet tuohon koko lattialle. Ja tää on jopa aika hyvin eristinyt. Yleensähän se on, että koko tila kastuu, kun käyt suihkussa ja sukat kastuu sitten. Joo, ihan siistiä ja avaraa. Ja sitten se vielä, katsokapas. Täällä on nämä suihkukelit ja muut, niin oli isolla fontilla kirjoitettu, että mitä niissä on, koska ilman silmälasia joku on suihkussa, niin aika monessa hotellissa ei näe, että mitä missäkin purkissa on. Että sitten mennään ihan vaan tuurilla. Mutta täällä sentään näki vähän huononäköisempikin, että missä purkissa on samppot. Joo, tämmönen hotellihuone oli tällä kertaa. Aamiainen oli kyllä tosi hyvä, eikä ollut ruuhkaa ja se on iso aamiaistila, että senkin puolesta voi kyllä suositella tätä. Huone on siisti hyvä. Mitä hän nyt sanoisi? 4,5/5. Antaisi ehkä tälle kokonaisuudelle
Ja tuota, tämmönen telekkarikin löytyy. Tää on ihan hyvä iso telekkari. Siististi laitettu tuohon. Että tuota, tämmönen hotellihuone oli tällä kertaa, että kiva, jos tykkäsit katsoa ja nähdään taas. Moikka!